No niin, oikein hyvää päivää teille kaikille ja tervetuloa tuonne Peppi-konsortion strategiawebinaariin. Mun nimeni on Manu Pajuloma ja toimin Peppi-konsortion ohjausryhmän puheenjohtajana. Ja leipätyökseni olen tuolla Lapin yliopistolla Lapin ammattikorkeakoulussa tieto- ja digipalvelun johtajana. Me ollaan saatettu törmätä muissakin yhteyksissä tässä korkeakoulujen digitalisaatiokentässä jo aikaisemmin, eli toimin myös tuolla AAPA-verkoston IT-johtajien puolella emerituspuheenjohtajana ja sitten olen myös ollut tuossa Fusio-verkoston, eli yliopiston IT-johtajan verkoston jäsenenä. Samaten niin olen saanut katsella tätä digimaailmaa tässä korkeakoulutuksen osalta myös tuolla Digivision ohjausryhmän puitteissa ja nyt sitten viimeisimpänä tuolla korkeakouluopiskelijoiden tietoinfrastruktuuripalveluiden osalta tuolla kotihankkeessa. Mä toivotan teidät kaikki tervetulleeksi tähän webinaariin. Me ollaan täällä Myllypurossa Metropolian kampuksella. Ulkona on -5 pakkasta ja aurinko paistaa ja kovin on kotosta oltavaa. Metrossa kaveri käveli peltoset olkapäillä vastaan. Kerropas Pasi, kuka sinä olet? Jees. Morjesta kaikille. Mä oon Pasi Hotari, Peppi-konsortion toiminnanjohtaja ja ollut tässä roolissa yli 3 vuotta. Ja todellakin yli 30 korkeakoulun kanssa tehty paljon yhteistyötä tässä näinä vuosina. Ja voisi sanoa, että yhteistyö kehittyy koko ajan parempaan suuntaan. Ja mietin tätä kanssa hyvä nosto. Aurinko paistaa myöskin Peppi-konsortiolle ja meillä on tulossa mahtava, hieno uudistettu strategia. Me mennään hienosti eteenpäin tulevaisuudessa ja nyt me avataan yhdessä konsortion puheenjohtajan kanssa tätä uudistettua strategiaa. Päästään pari naksua nyt siinä eteenpäin ja jatkossa tähän palataan vielä moneen kertaan. Joo, me ollaan tosiaan tänään teille kertomassa tästä Pepin strategiatyöstä ja ihan aluksi halusin muutamalla sanalla vähän kertoa tästä taustasta, mitä ollaan tehty. Tällainen yllätyskysymys Pasille, että millekäs tämä strategiaprosessi on tuntunut? Tämä oli pieni ylläri, mutta tähän paikkaan, mutta tämähän on ollut tosi mielenkiintoinen. Me on työstetty tätä isolla porukalla, isolla skaalalla. Tähän on tosi moni korkeakoulu päässyt mukaan ja onhan tätä pitkään työstetty. Mutta väittäisin, että nyt kun sitä on pitkään työstetty, meillä on tosi hyvä ymmärrys tullut tästä kentästä, tästä kokonaisuudesta ja mitä meidän pitäisi tehdä tulevaisuudessa, että me ollaan entistä parempia toimijoita korkeakoulujen kanssa yhdessä. Joo, tämähän lähti tämä meidän strategiamatka liikkeelle tuossa noin vuosi sitten. Lähdettiin Peppi-konsortion ohjausryhmässä työtä käynnistelemään ja valittiin sellainen polku tässä, että haluttiin osallistaa meidän jäsenkorkeakouluja ja tässä korkeakoulujen digitaalisessa ekosysteemissä toimivia muitakin sidosryhmiä tähän työhön. Meillä oli yhteensä 27 korkeakoulua, jotka antoi omaa näkemystään näihin ikään kuin sanotaan digitaaliseen ekosysteemin tilanteeseen Suomessa ja siihen, että miten he kokevat ja näkevät, että mikä tämä meidän toimintaympäristö tänä päivänä on. Ja kertovat myös siitä, omia näkemyksiään siitä, että mihinkä suuntaan heidän mielestään olisi syytä mennä. Me täydennettiin näitä korkeakoulujen näkemyksiä, jotka siis tällaisella kyselyllä saatiin tiedoksi heiltä, niin täydennettiin niitä vielä tällaisilla sidosryhmien syvähaastatteluilla. Eli emme pelkästään kysyneet näitä asioita meidän jäsenkorkeakoululta, vaan myös niiltä muilta toimijoilta, jotka toimii tässä digitalisaation kentässä. Siellä oli muun muassa Digivisiota ja muita yhtiöitä ja toimijoita täällä digitaalisen ekosysteemin alueella. Niiden syvähaastattelujen lisäksi niin me osallistettiin porukkaa ja pidettiin tällaisia strategiatyöpajoja ja tuolla konsortion ohjausryhmässä niin käytiin todella hyvää keskustelua ja haastettiin vähän toisiamme ja sparrattiin ja pohdittiin, että mikä se oikea suunta olisi. Jo tässä vaiheessa mä haluan ensinnäkin kiittää kaikkia jotka osallistuivat tähän kyselyyn, että palaute ja niin kuin näkökulmat oli erityisen rehellisiä, suoria ja vauhditti ja kiihdytti meitä ikään kuin sitten miettimään näitä asioita paremmin. Sen lisäksi, että meillä on nämä 27 korkeakouluja ja syvähaastattelut, me haluttiin myös osallistaa tähän työhön meidän kehittäjät ja asiantuntijat.
Me aina tuossa kesäkuussa pidetään tällainen meidän mielestä varmaan Suomen yksi parhaimmista seminaareista, eli Peppi-kehittäjäpäivät. Ja tänä vuonna sitten, viime vuonna, niin siellä sitten tällaisen oman kyselynsä kautta niin saatiin 109 vastausta liittyen tähän meidän strategiaan ja saatiin meidän kehittäjien ja asiantuntijoiden näkökulmaa tähän asiaan. Polku on ollut todella mielenkiintoinen, innostava. Aiheet on varsin haastavia ollut, mutta mä, niin kuin Pasi tuossa kertoi, niin mä uskon, että meillä on kyllä syntynyt tästä suomalaisen korkeakoulutuksen digitaalisesta ekosysteemistä varmaan niin kuin tällä hetkellä kirkkaan ja paras kuva. Ihan johtuen siitä, että ollaan saatu niin paljon osallistumaan porukkaa näihin ja antamaan omaa ikään kuin näkemystään tämän tilannekuvan muodostamisesta. Mites Pasi, minkälaisia teemoja tästä kyselystä sitten nousi? Joo, katsotaan niitä teemoja. Eli tämähän nyt on se mielenkiintoinen pointti. Kuten tuossa Manu kertoi hyvin, me osallistettiin tosi vahvasti korkeakouluja tähän, asiantuntijoita, sidosryhmiä, syvähaastatteluita ja niin poispäin. Eli väittäisin, että konsortiolle on syntynyt todella hyvä ja syvä käsitys, missä me mennään tässä kokonaisuudessa. Ja nyt nostan muutamia teemoja tähän esiin. Totta kai meillä on paljon muitakin teemoja, yksityiskohtia enemmän tallella, ja niihin me tullaan pureutumaan myöhemmin tämän strategiatyön voisi sanoa kuluessa ja konsortion sisäisessä työskentelyssä erityisesti. Mutta ehkä tuossa ensimmäinen teema, mikä nousi esiin, tämä on aika luonnollinen teema, kansalliset rajapinnat yhteentoimivuudelle. Erittäin luonnollinen. Sehän on se teema, minkä ympärillä on pyörittynyt aika paljon viime vuosina. Ja tässä niin kuin totta kai me konsortiona jaetaan Digivision tavoitteet ja se jaettu tietoarkkitehtuuri. Ja tämä nousi siellä korkeakoulujen, voisi sanoa, kyselyssä esiin, haastatteluissa esiin. Tämä nähtiin tärkeänä, että miten me taataan jatkossa, että yhteentoimivuus on mahdollisimman hyvää korkeakoulujen välillä ja kansallisella tasolla. Ja tähän liittyy myöskin niin kuin sitten asioita, niin kuin toimintamallin ehkä selkeyttäminen, vastuiden selkeyttäminen konsortion sisällä ja konsortion sidosryhmien ja kumppaneiden välillä. Miten me kaikki mennään mahdollisimman hyvin yhdessä eteenpäin samaan suuntaan. Eli tätä pyritään selkeyttämään. Sitten meillä oli myöskin niin kuin nostona tällä osa-alueella, oli, että totta kai ne toimintatavat. Tämä ei ole niin kuin pelkästään tekniikkaa tai teknologiaa, vaan miten me yhdessä toimitaan mahdollisimman hyvin, että yhteentoimivuus rakentuu. Miten menee prosessit, miten menee käytännöt, miten se kokonaisuus menee kaiken kaikkiaan niin kuin koko Suomessa. Sitten meillä nousi seuraava iso aihe. Se oli tarpeenmukainen digikehitys. Eli ettei tehdä mitä tahansa käytännössä, vaan pyritään fokusoimaan niihin tarpeisiin. Eli me nähdään, että voi tapahtua esimerkiksi konsolidoitumista korkeakoulusegmentillä. Vaikuttaako se kehittämiseen jollain tavalla? Nämä pitää huomioida. Myöskin me pyritään niin kuin yhtenäistämään PEPP-kontekstissa, että käytetään samantyylisesti PEPPiä, yhteentoimivasti PEPPiä. Ja sitten tuo käyttäjäkokemus kaiken kaikkiaan, että miten me käyttäjäkokemusta parannetaan ja yhteentoimivuutta parannetaan. Eli tehdään tarpeen mukaista digikehitystä, fokusoidaan siihen. Sitten meillä nousi vielä kolmas osa-alue tässä, ja tämä on aika ilmeinen kanssa, taloudellinen paine ja resurssit. Tämähän nousi näissä korkeakouluhaastatteluissa ja kyselyissä ilmeisenä. Eli me nähdään, että yhä kiihtyvä paine julkisen rahoituksen suhteen on tulossa, se ei tule kasvamaan päinvastoin. Ja tämä tarkoittaa sitä, että meidän pitää entisestään tehostaa yhteistyötä ja taloudellista, voisi sanoa, tehokkuutta ja kyvykkyyttä. Ja tämä tarkoittaa yhteiskehittämisen kannalta myöskin sitä, että yhdessä kannattaa kehittää asioita. Se on tyypillisesti paljon taloudellisempaa ja tehokkaampaa. Tässä nousi myöskin, niin kuin voisi sanoa, automaatio ja tekoäly. Eli voisiko niiden avulla ratkoa jollain tavalla tätä taloudellista painetta ja resurssitehokkuutta. Ja tämä oli yksi ilmeinen nosto kanssa kaiken kaikkiaan, voisi sanoa, mitä korkeakoulut toi esiin.
Ja näihin asioihin siis nyt on tarkoitus konsortion strategiassa vastata ja tulevissa toimenpiteissä jatkossa, että miten me taklataan näitä korkeakoulujen tarpeita. Ja siitä tuleekin mieleen, Manu, miten me taklataan näitä? No niin, kysymys on erinomaisen hyvä ja ollaan ihan oikeassa paikassa tästä asiasta keskustelemaan. Eli siirrytään keskustelemaan siitä, että mikä on PEPin strateginen ydin 2040 ja puhutaan vähän siitä, että minkälainen meidän visio on, minkälainen on se meidän hahmottama tapa toimia ja mitkä on ne meidän 3 painopistettä tämän strategian osalta. PEPPI-konsortio toimii osana tällaista suomalaista digitaalista ekosysteemiä. Me tunnistetaan se, että tässä ekosysteemissä on kilpailua ja me tunnistetaan, että siellä on myös yhteistyötä. Se on ikään kuin ekosysteemin määritelmään sisäänrakennettu asia. Me halutaan viedä asioita eteenpäin yhteistyöllä. Meillä on hyvin tärkeää toimia käyttäjäkeskeisesti, viedä tätä meidän omaa ekosysteemiä, näitä tuotteita eteenpäin käyttäjän näkökulma edellä. Me halutaan parantaa toimintaa jatkuvasti. Tämä toimintaympäristö on aikamoisessa muutoksessa ja viimeisen 5 vuoden aikanakin on tapahtunut paljon asioita. Digitalisaatio on edennyt ja meidän toimintaympäristössä on ollut suorastaan järisyttäviäkin muutoksia. Niin meidän pitää pystyä omaa toimintaamme jatkuvasti parantamaan ja mukauttamaan sitä tähän toimintaympäristöön. PEPPI-konsortio ei ole mikään pieni toimija. Me ollaan itse asiassa tässä suomalaisessa kentässä markkinajohtaja tällä omalla alueellamme ja me halutaan myös kansallisesti vaikuttaa siihen suuntaan, mihinkä tätä suomalaista korkeakoulutuksen digitaalista ekosysteemiä viedään. Ja tämä on se meidän tapamme toimia. Yhteistyössä, käyttäjäkeskeisesti, jatkuvasti parantaen ja kansallisesti vaikuttaen. Ja mietin, että toi on mielenkiintoinen nosto mielestäni juuri tämä yhteistyö ja itse näen, mitä mä nyt 3 vuotta tässä ollut konsortion toiminnassa, niin korostan tätä yhteistyö yhdessä tekemisen merkitys. Kukaan ei niin kuin yksin tee mitään, vaan me tehdään kaikki yhdessä tässä konsortiossa asioita. On ja ehkä vielä semmoinen näkökulma, että kun tällaisessa ekosysteemissä on monenlaisia toimijoita ja monenlaisia tavoitteita ja osittain tavoitteetkin saattaa olla ristiriitaisia. Niiden yhdessä tunnistettujen yhteistä asioiden osalta, niin mä koen, että se tapa, millä sitä digitaalista ekosysteemiä voidaan viedä eteenpäin, on se, että jokainen toimija omalta osaltaan suuntaa sen oman strategiansa osittain niiden yhteisten tavoitteiden eteen, ja sitä me ollaan nyt PEPPI-konsortiossa tehty. Joo, tuosta tuli vielä mieleen semmoinen nosto, että tämä onkin niin kuin itse kokisin, että strategioiden ja yhteistyön vuoropuhelu on erittäin tärkeää, jotta me mennään kansakuntana vielä oikeaan suuntaan, kaikki yhdessä. Olen täysin samaa mieltä tuosta, Pasi. Kiitos. Hyvä. Sitten muutama teema tai painopiste PEPPI-konsortion strategian osalta. Niin ensimmäisenä me halutaan, että meillä on kehittyvä PEPPI. Se tarkoittaa sitä, että meillä on laaja toiminnallisuus ja erinomainen käyttäjäkokemus. PEPPI haluaa vahvistaa meidän jäsenkorkeakoulujen jäsentyytyväisyyttä tarvelähtöisesti parantamalla sitä käyttäjäkokemusta ja kansainvälistä skaalautuvuutta. Me halutaan, että tämä älykäs ja käyttäjälähtöinen kehitys poistaa niitä manuaalisia rutiineja, joita se henkilöstö ja opiskelijat voi keskittyä ihan niin kuin oman toimintansa tärkeimpiin asioihin, eli stressittömään opintoarkeen ja opintojen sujuvampaan läpivirtaukseen. Ja tämä kehittyvä PEPPI, niin tämähän on sitä meidän ydintyötä. Tätähän me viedään eteenpäin sen meidän laajan verkoston kautta. Joo, tämä on juuri hyvä pointti. Tämä on just se, missä kaikki konsortiossa olevat asiantuntijat vaikuttavat. Yhdessä me tehdään, yhdessä me kehitetään PEPPiä eteenpäin juuri korkeakoulujen tarpeiden mukaisesti. Eli tässä mun mielestä kulminoituu just hyvin asiantuntijoiden substanssiymmärrys ja kehittämisen ymmärrys. Siellä on meidän paras osaaminen. Kyllä. Toisena tällaisena painopisteenä on vaikuttava PEPPI. Ja siellä näkyy yhteentoimivuus ja kansallinen vaikuttaminen. Me halutaan, että tämän strategiakauden päätteeksi
niin edelleen ollaan vahvin ja kattavin toimija, jolla on hyvin keskeinen kansallinen rooli. Konsortiolla on valta päättää suunnasta. Osallisuus tässä meidän jaetussa ekosysteemissä, niin se mahdollistaa sen järjestelmäkehityksen suoraan niiden korkeakoulujen omien strategisten tarpeiden pohjalta. Ja se on tämän meidän konsortion suuri vahvuus. Miten sä näet tämän vaikuttavuuden tässä meidän digitaalisessa ekosysteemissä? Joo, mietin, tämähän on juuri sitä ydintä mielestäni konsortiossa. Konsortio pyrkii vaikuttamaan ensin sisäisesti totta kai kaikkiin 30 korkeakoulun kesken, että mihin suuntaan me mennään. Ja sen lisäksi kaikki konsortion asiantuntijat, ohjausryhmä, koordinaatioryhmän edustajat, nehän on myöskin muissa kansallisissa, voisi sanoa, foorumeissa ja poodeissa mukana, jossa myöskin vaikutetaan. Eli tämä vaikuttamisen verkosto on meillä todella laaja. Meillä on niin kuin satoja ihmisiä, jotka vaikuttaa, mihin tämä kokonaisuus menee kaiken kaikkiaan. PEPP-konsortion kannalta hyvään suuntaan ja koko tämän digiekosysteemin kannalta hyvään suuntaan. Eli tässä me ollaan myös mun mielestä yhdessä ytimessä, että tämä koko verkosto vaikuttaa. Tämä on verkostomaista vaikuttamista ja toisaalta niin kuin, kukaan yksittäinen ihminen ei yksin tee näitä asioita, vaan se on te kaikki siellä, jotka olette mukana tässä toiminnassa. Juuri näin. Kolmantena painopisteenä on sitten tämä tehokkuus. Eli meidän yhteinen kehittäminen ja taloudellinen tehokkuus. Ja sen osalta niin PEPP tulee varmistamaan sen taloudellisen tehokkuuden. Me tullaan kohdentamaan meidän kehitysresurssit oikein ja hyödynnetään teknologioita. Me halutaan säästää teidän kaikkien euroja ja hermoja. Me säilytetään tämä ylivoimainen markkinaosuus ja jaetaan ne kehityskulut meidän jäsenkorkeakoulujen kesken. Ja uskotaan, että pystymme hyödyntämään teknologia-automaation tuomat edut murto-osalla tällaisen yksityisen järjestelmän hinnasta. Tehokkuus on sellainen teema, mikä näkyy tällä hetkellä hyvin vahvasti Suomessa. Se näkyy korkeakouluissa ja PEPP-konsortio omalta osaltaan tulee tässä auttamaan ja tukemaan korkeakouluja, että tämä meidän ekosysteemi on tehokas. Noin 3 painopistettä on sellaisia, mitä me tullaan tulevan strategiakauden aikana viemään eteenpäin. Mutta mikä se meidän visio ja missio oli? Me halutaan olla suomalaisen sivistyksen digitaalinen selkäranka. PEPP on suomalaisen korkeakoulusektorin johtava yhteisö, joka innovoi ja kehittää jaettua toiminnanohjausjärjestelmää. Eikä tällä kuvalla me halutaan nyt viestiä niitä meidän keskeisimpiä asioita, että mihin PEPP-konsortio on menossa. Ja ehkä tähän kuvaan me tullaan aika monessa tilaisuudessa tänä vuonna palaamaan. Joo, ehdottomasti. Ja tässä tiivistyy hyvin tavoitteet, mitä me tavoitellaan, meidän visio ja missio. Ja me ollaan tosiaan ihan tämän digitalisaation kentän, erityisesti korkeakoulusektorin, niin selkäranka, niin kuin totesit. Hyvä, ja jatketaanpas vähän tuosta selkäranka-teemasta. Niin kuin todettua, niin me halutaan olla suomalaisen sivistyksen digitaalinen selkäranka, ja meidän visio on olla suomalaisen korkeakoulusektorin johtava yhteisö, joka innovoi ja kehittää toiminnanohjausjärjestelmä PEPPiä mahdollistaen sujuvan koulutuksen hallinnan ja parhaan käyttäjäkokemuksen. Me ollaan tehty muutama statementti tästä asiasta, ja ne on sen verran jykeviä, että mä luen ne ihan, jos sopiipa sen ihan ääneen. Mä luulen, että ne kannattaa lukea, että ne menee aivan oikein vieläpä, ja ne on jykevää tavaraa, niin statementit kannattaa lukea ihan suoraan paperista. Et ehdotan kyllä, että näin mennään. Niin et sävellä sit omias. En sävellä. Mulla on vähän tapana vetää niin nyt mä luenpa sitä. Nyt älä sävellä. Noniin. Hyvä. Korkeakoulutus on suomalaisen sivistyksen selkäranka. Juuri nyt elämme murrosta, jossa resurssit vähenevät, mutta valtakunnalliset vaatimukset ja velvoitteet kasvavat. Meidän on varmistettava, että opiskelijan arki rullaa, tutkinnot valmistuvat, tekniikka pelaa ja henkilökunta ei uuvu työn äärelle. Siksi haluamme turvata sivistyksen sen kaikissa rajapinnoissa. Vain me voimme varmistaa, että PEPP pysyy vaikuttavana, opiskelija-arjen sujuvoittavana koko valtakunnan tasolla. PEPP on korkeakoulujen yhteinen ekosysteemi, jossa valta päättää suunnasta on meillä itsellämme. Kun korkeakoulut sitoutuvat yhteistyöhön, pystymme kehittämään PEPPiä tehokkaammin ilman kustannusten kasvua.
Jakamalla selkeämmät roolit ja vastuut varmistamme, että kehitys on hallittua, hyödyntää uusimpia teknologioita ja vastaa entistä paremmin käyttäjiensä tarpeita. Kun kehityksen omistajuus pysyy omissa ja kumppaneidemme käsissä, sitä ohjaa korkeakoulujen arki, ei teknologia tai bisnestavoitteet. Haluamme tehdä PEPistä kansallisen voimavaran ja parhaan mahdollisen vaihtoehdon. PEPpi on arjen tietovirtaa sykkivä yhteinen perusta, jossa jokaisen toimijan panos on merkityksellinen. Toimimalla entistä vahvemmin yhdessä mahdollistamme digitaalisen pedagogian edelläkävijyyden niin Suomessa kuin maailmalla. Meille PEPpi ei ole vain koodia. Se on yhteinen selkärankamme ja sivistyksemme sydän. Tämä oli vakuuttavaa tekstiä. Kyllä. Tätä kohti me olemme menossa. Pidetään hiljainen hetki Joo, tässä. pikkuinen hiljainen hetki, melkein ei nyt ihan minuuttia olla hiljaa, mutta melkein pitäisi olla hiljaa. Tämä oli sen verran, voisi sanoa, rankkaa tavaraa. Joo, selkärankahan on tällainen yhteinen elävä perusta, jonka vakauteen koko ekosysteemi voi luottaa. Ja PEPpi ei ole vain tällainen toiminnanohjauksen teknologia, vaan sykkivä arjen toimintaa tukeva elävä organismi. Ja sitä ylläpidetään ja vahvistetaan yhdessä. Kerroksä vähän, Pasi, että miten tästä tulee totta? Joo, en kerro ihan maaliin asti, mutta vähän niin kuin alkusykäyksiä tähän asiaan. Ja vähän veti hiljaiseksi toi äskeinen ja vielä palaisin tuohon viimeisiin sanoihin, että tosiaan ei ole pelkkää teknologiaa. Tämä on niin kuin se yksi ydinasia kanssa konsortiokehityksessä, että me ei tehdä teknologiaa teknologian vuoksi, vaan me tehdään sitä korkeakoulujen vuoksi, korkeakoulujen toiminnan ja prosessin vuoksi. Eli miten saadaan helpommaksi elämä korkeakoululle kaiken kaikkiaan. Ja ainahan se ei ole teknologinen ratkaisu, vaan monesti se on joku muu ratkaisu, toimintaa ja prosesseiden muokkausta. Ja siinä korkeakoulujen asiantuntijat teemaryhmissä tekee erittäin tärkeää työtä. Haetaan yhteisiä käytäntöjä, toimintatapoja ja prosesseja. Mutta mennään tavoitteisiin ja mittareihin. Tuossa siinä visiokalvossa jo mainittiin ne tavoitteet ja nyt pikkusen purastaa niistä eteenpäin pari naksua niin kuin tarkemmalle tasolle. Ja meillä ensimmäiseksi oli tämä kehittyvä PEPpi ja siinähän meillä oli tosiaan tavoitteena, että me kehitetään laajaa toiminnallisuutta, erinomaista käyttäjäkokemusta. Ja totta kai niin kuin tämä laaja toiminnallisuus, niin kuin, sehän tulee kanssa sen ekosysteemin kautta. Eli meillä on ydinpeppi, meillä on siinä monia sidosryhmiä tekemässä sitä kokonaisuutta korkeakouluille, millä me pyritään takaamaan, että se palvelee korkeakoulujen etua mahdollisimman hyvin. Ja meidän tarkoitus totta kai, että tämä on varma järjestelmä, skaalautuva järjestelmä ja me tullaan teknologioita koko ajan päivittää sitä mukaan, kun on järkevä sykli päivittää teknologioita. Ja miten me sitten mitataan tätä kehitystä, että me ollaan kehittyvä PEPpi, niin me tullaan mittaamaan sitä samaan tapaan, kun mitattiin nyt strategian työstökierroksella, eli me mitattiin palvelun ja yhteistyön tyytyväisyyttä viime vuonna, kun me tehtiin tämä strategia-asia. Ja nyt me tullaan vertaamaan siihen edelliseen mittaukseen, ja meillä on tavoitteena vuoden 2028 loppuun mennessä, että me ollaan tasolla 8,5, jos 10 on maksimi. Ja tämä on niin kuin mun mielestä tosi kova tavoite, jos miettii. Meillä on iso verkosto, paljon korkeakouluja, paljon toimijoita, mutta meillä onkin ambitiotaso korkealla tässä kaiken kaikkiaan tämän uuden strategian myötä. Sitten meillä oli toi seuraava tavoite, oli vaikuttava PEPpi. Eli tämä liittyy siihen yhteentoimivuuteen ja kansalliseen vaikuttamiseen. Ja meidän tarkoituksena on yhä vahvistaa PEPin markkinajohtajuutta ja tunnettuutta kansallisella tasolla. Ja me myöskin niin kuin varmistetaan, että me ollaan yhteen toimiva koulutuksen mahdollistaja. Ja tässä mittarina me haetaan, että me ollaan yhä markkinajohtaja suomalaisessa korkeakoulusektorissa vuonna 2030. Eli kylmiä faktoja mitataan. Ja sitten meillä oli tämä kolmas osa-alue, joka oli tehokas PEPpi. Ja tämä liittyy siihen talouteen. Ja tästä meidän on pidettävä huolta. Kuten
todettiin jo aikaisemmin korkeakoulujen kyselyssä ja keskusteluissa, niin euroja ei ole tulossa välttämättä lisää korkeakouluille, vaan päinvastoin ehkä kansallisella tasolla ollaan miettimässä säästöjä, jolloin meidän on entistä tärkeämpää varmistaa, että me ollaan taloudellisesti tehokkaita ja me kohdennetaan kehitysresurssit oikeaan paikkaan. Ja tätä me tullaan mittaamaan ihan kylmästi sillä, että me nähdään, että PEPP on myöskin jatkossa kokonaistaloudellisin toiminnanohjausjärjestelmä koko markkinassa. Ja lisäksi me tullaan miettimään keinoja, millä me voidaan vielä vähentää jäsenien konsortiotyöhön käyttämää aikaa, ja tässä tavoitteena 10% vähennys vuoteen 2028 loppuun mennessä. Eli me pyritään optimoimaan koko ajan sitä, mitä me tehdään, ja tehdään sitä parhaalla mahdollisella tavalla. Eli kehittyvä PEPpi, vaikuttava PEPpi ja tehokas PEPpi, niin meillä on selkeitä mittareita, mitä me tavoitellaan näissä tavoitteissa, ja tätä kohdin mennään. Näitä me tullaan sitten tarkentamaan, kun me tullaan käymään konsortion sisäisiä strategiaseminaareja. Mennään ihan toimenpidetasolle ja per ryhmä, mitä Manu mainitsi ihan alussa, niin mitä tekee ohjausryhmä, mitä tekee koordinaatioryhmä ja mitä tekee teemaryhmät, niin jokaisella on oma roolinsa tässä, että me mennään eteenpäin hienosti tässä aiheessa. Eli tässä tavoitteet ja mittarit. Sitten jos me katsotaan vielä, miten me mennään tästä eteenpäin. Tuossa jo mainitsin, että meillä on tulossa PEPP-konsortion strategiaseminaaria, pidetään tämä kevään aikana, plus syksyllä pidetään strategiaseminaari, ja tässä fokus on PEPP-konsortion kuuluvien korkeakoulujen kanssa käydä yhdessä tätä osa-aluetta läpi. Tämä webinaarihan on avoin kaikille, mutta sitten nämä jatkostrategiaseminaarit, missä mennään syvemmän tason toimenpiteisiin ja siihen, miten me tehdään todeksi tämä strategia, niin se me käydään sisäisesti sitten niin kuin konsortion sisäisissä seminaareissa. Sitten meillä on tarkoitus PEPP-päivillä, ne on tulossa taas kesäkuussa. Kesäkuun 16. päivä on tarkka päivä tähän liittyen, niin siellä me tullaan käymään yhteistä keskustelua strategiasta ja sen jalkauttamisesta. Ja siellä tulee ohjausryhmä osallistumaan keskusteluun ja eri muutkin roolit. Ja tällä me pyritään kirkastamaan yhä entisestään, miten me tullaan strategia tekemään todeksi tulevina vuosina. Eli tässä ehkä next stepit sitten. Hyvä, kiitoksia Pasi. Voi jo nyt tässä kohtaa todeta, että aika hienosti strategia näkyy jo meidän toimintasuunnitelmassa ja seurannassa, että ikään kuin PEPP-konsortio, siellä ohjausryhmä jo toimii tämän mukaisesti ja taitaa olla ihan priorisointiperiaatteetkin siellä teemaryhmien myöden olemassa. Joo, tämä on hyvä nosto, että mehän ollaan jo aloitettu strategian toteuttamista. Eli ohjausryhmähän viime vuoden puolella loppuvuodesta jo priorisoi tämän vuoden toimintasuunnitelman. Ja tämän vuoden toimintasuunnitelmassa näkyy jo nämä strategiset asiat. Ja nyt operatiivista priorisointia linjausta on tehty sitten koordinaatioryhmätasolla, joka vie käytäntöön ohjausryhmän prioriteetteja. Eli käytännössä me on aloitettu jo viime vuoden loppupuolella toteuttamaan tämä strategia ensimmäisiä steppejä ennen kuin tätä on julkistettu ihan globaalisti tässä webinaarissa, mutta me on aloitettu toimenpiteet, jotta me mennään heti oikeaan suuntaan. Juuri näin. Hyvä. Tässä oli ikään kuin seuraavia askeleita. Meillä on muutama kysymyskin tuonne tullut. Ehkä me hypätään suoraan syvään päähän. Ja Joo. Mä katson tuolta, poimisin yhden kysymyksen. Ja täällä on tullut tämmöinen kysymys, että eikö Suomessa riittäisi vain yksi opintohallinnon rekisteri vai tarvitaanko niitä useampia? Niin mä luulen, että ohjelman puheenjohtaja saa ottaa koppia tästä kysymyksestä. No niin, hyvä. Heti syvään päähän. Kiitoksia Pasi ja kiitoksia kysyjälle hyvästä kysymyksestä. Mä uskon siihen, että Suomeen kyllä mahtuu useampikin opintohallinnon ekosysteemi. Hän ei koeta olemaan pelkkä opintohallinnon rekisteri. Ja niin kuin mainittua, niin tällaisessa maassa, niin mä uskon ehkä siihen, että sellaiset niin kuin monoliittiset ratkaisut ei välttämättä ole se niin kuin suunta, mihin kannattaa mennä, jotta ollaan elinkelpoisia ja innovointi on mahdollista. Uskon siihen, että
kannattaa toimia ekosysteemissä. Mä uskon, että siellä ekosysteemissä on hyvä olla muitakin toimijoita. Meillä Peppi-konsortin osalta, niin meillä on useimpia ohjelmistokehittäjiä ja toimittajia siellä, jotka omalta osaltaan sitten tuo sitä innovatiivisuutta tänne meidän verkostoon. Ja mä uskon, että niin kun tässä kohtaa niin viisaus löytyy siitä, että on vähän kilpailua ja sitten on sitä innovointia ja saada ne parhaat ideat liikkeelle ja toteutettua. Jos katsoo sitä vaikka kuinka tuolla omien edustamieni korkeakoulujen osalta Lapissa on tehty, niin kyllä meillä aika paljon sitä korkeakoulutuksen digitalisaatiota on tehty niiden liitännäisten kautta. Ja ne liitännäistä on ollut nimenomaan näiden meidän kumppaneiden rakentamia ja kiinnittyy sitten siihen PEPin ytimeen. Joo, tuosta reflektoisin vielä vähän, että toihan on yksi ytimessä kanssa tässä konsortiossa tämä ekosysteemiajattelu, että konsortio itsessäänkään ei tee kaikkea yksin, vaan siinä on paljon toimijoita. On yhteistyökumppaneita kehittämässä, on yhteistyötä korkeakoulujen välillä ja sitten on, niin kuin mainitsit, noita liitännäistoimittajia, jotka sitten rikastavat sitä kokonaisuutta entisestään ja itse asiassa tuo sitten sitä, voisi sanoa, lisäarvoa korkeakoulu, jos he haluaa erottautua jollain tavalla siitä normitoiminnasta, tehdä eri tavalla eri tarpeeseen asioita. Hyvä. Sitten haluaako Pasi vastata seuraavaan kysymykseen koskien sitä, että kun tämä yhteen toimivuus nousee niin merkittäväksi asiaksi tässä meidän strategiassa, niin tämä on kysymys, että miten sitä käytännössä edistetään? Joo, käytännössähän konsortiossa edistetään yhteentoimivuutta monella tasolla. Konsortiossa on ensinnäkin, voisi sanoa, että me käydään teemaryhmätasolla tällä hetkellä prosessien yhtenäistämistä, missä me pyritään yhtenäistämään PEPin käyttöä, toimintoja ja prosesseja. Ja tässä me muodostetaan korkeakoulujen kesken se yhteinen ymmärrys. Ja tätä kautta rakennetaan yhtenäistämistä. Toinen asia, mitä konsortiossa tehdään, että me tällä hetkellä jo virtaan liittyvää yhtenäistämistä tehdään. Eli virtadata pyritään yhtenäistämään, siihen liittyvät käyttöliittymäasiat plus miten virtadata siirretään tulevaan virtaan ja uuteen kotivirtaan käytännössä. Eli siinäkin me yhtenäistetään asioita. Ja sitten tietysti meillä on ehkä toi yksi pointti on tietysti toi SaaS on kanssa yksi mahdollinen yhtenäistävä elementti, ja siinä taas lähdetään siitä, että jos SaaS-puolessa yhtenäistetään esimerkiksi jotain konfiguraatioita, niin siellä tehdyt yhtenäistämiset tarjotaan konsortion kaikille korkeakouluille saataville, jotta mahdolliset, jotka ei tule SaaSin piireen, pääsevät myös yhtenäistämään toimintatapoja samaan tyyliin kuin muut PEPP-korkeakoulut. Eli tuossa on itse asiassa monella tasolla. Meillä on teknologista yhtenäistämistä, sitten meillä on toiminnallista yhtenäistämistä ja sitten meillä on prosessitason yhtenäistämistä. Ja yhtenäistämistä tarvitaan kaikilla tasoilla. Teknologia on vain yksi hippunen siitä kokonaisuudesta. Ja kuitenkin kun puhutaan 30 korkeakoulusta, niin siinä joudutaan sovittamaan monia näkemyksiä yhteen, jotta päästään hyvään lopputulokseen. Juuri näin. Ehkä tässä tuohon viittaat, niin tässä on ehkä jonkinlainen paradigman muutoskin ollut matkan varrella, että ehkä niin kuin ajattelu siitä, että tietojärjestelmät räätälöitäisiin pelkästään sinne organisaation omia prosesseja tukemaan, niin ollaan ehkä siirtynyt tämän yhteentoimivuuden, kansallisen ja kansainvälisen yhteentoimivuuden näkökulmasta sille alueelle, että haetaan myös sitä yhteisiä alueita, ja näiden kahden jutun kanssa me tasapainotellaan. Kyllä. Että nähdään kyllä niin, että halutaan toteuttaa näitä korkeakoulujen omia strategioita, mutta sitten on tietyt alueet, missä pyritään yhteentoimivuuden varmistamiseksi niin vähän liinaamaan niitä asioita. Joo, mä näen, että tossakin toi ei ole sekä että, vaan me tarvitaan kumpaakin alueita, missä pitää yhtenäistää, mutta sitten pitää sallia korkeakouluille omien prosesseja ja innovaatioiden hyödyntäminen. Ja siinähän tämmöinen ekosysteemi on ihan mahtava asia, kerta se mahdollistaa kummatkin toimintatavat ja niiden yhteensovittamisen. Se on yksi kysymys. Ehkä Pasi jo vastasitkin siihen jo aikaisemmin, mutta oli tämä, että miksi PEPP-ekosysteemissä on niin paljon ulkopuolisia toimittajia? Joo, PEPP-ekosysteemin luonne on se, että se on verkostomaista toimintaa. Se ei ole kenenkään yksittäisen toimijan show, vaan siinä on jo itsessään ne 30 korkeakoulua ja sen lisäksi lukuisia toimittajia.
Ja me nähdään, että tämä verkostomainen yhteistyö on tehokkain tapa ja taloudellisin tapa toteuttaa asioita, tuottaa asioita plus innovoida uusia asioita. Me nähdään, että innovointi ei istu missään yksittäisessä organisaatiossa, vaan se tapahtuu verkostomaisessa työskentelyssä eri osapuolten, niin kuin voisi sanoa, tuottamassa niin kuin lisäarvossa. Eli se on itse asiassa ytimessä, tämä verkostomainen työskentely tässä konsortiossa. Konsortio elää siitä tai elää sen mukaan. Juuri näin. Sitten meillä on, tämä on mielenkiintoinen kysymys, varmaan menee meille vähän molemmille. Miten konsortio pyrkii ennakoimaan kansallisen kehittämisen tarpeita toimintakentällä, jossa kansalliset kehitystarpeet nousee monikanavaisesti ja usein kiireellä? Jotta mä saan hetken hengähtää, niin sä voit aloittaa vastauksen. Joo, tämä on haastava kysymys ja tämähän ei ole helppo. Tähän ei ole suoraa helppoa vastausta. Et jos miettii nyt, mitä meillä on pöydälle tullut, esimerkkinä opintoseteli, se on tullut, voisi sanoa, miten mä sanoisin nätisti, poliittisen tarpeen tiimoilta niin kuin kehittää aika nopeasti niin kuin tämän tyyppisiä ratkaisuja. Näihin me ei pystytä kauhean hyvin ennakolta varautua, vaan meidän pitää rakentaa kyvykkyys dynaamisesti vastata ennakoimattomiin asioihin. Ja tähän me on tehty jo paljon toimenpiteitä ohjausryhmätasolla, mietitty budjetointia ja sitten niin kuin itse koordinaatioryhmätasolla mietitty sitä toiminnan mallia, miten me kehitetään mahdollisimman tehokkaasti asioita silloin, kun tulee tulenpalava kiire ja miten me priorisoidaan asioita. Eli toi on tämmöiset ad hoc-tarpeet, niin ne on priorisointikysymyksiä aika paljon, että mikä on tärkeämpää niin kuin siinä ajan hetkessä. Ja siinähän ohjausryhmällä on merkittävä rooli priorisoinnissa ja samalla totta kai mehän kuunnellaan jäsenkorkeakouluja. Miltä se näyttää jäsenkorkeakoulujen kannalta se iso kokonaisuus. Ehkä tämmöisiä mä heittäisin palloa sitten vähän sulle päin lisää. Joo, oikein hyvä vastaus. Ehkä sen ennakoinnin osalta, niin mehän pyritään sitten vaikuttamaan erilaisissa kansallisissa ryhmissä ja tuomalla siellä niin kuin omaa osaamista ja olla myös sillan rakentajana eri suuntiin. Nyt tuossa varmaan kysyjä ehkä viittaa nimenomaan tuohon opintoseteliin, se on nyt tällä hetkellä ehkä niin kuin erityisesti pöydällä, niin sehän taisi tulla myös Digivisio-hankkeelle ikään kuin tällaisena aika haastavana uutena tekemisenä ja sitten se sitä kautta näyttäytyy niin kuin kiireinä ja pohdintana myös korkeakouluissa. Ja ehkä tällaisen niin kuin kansallisen ekosysteemin johtamisen näkökulmasta se vaatii sitä keskustelua, yhteisistä asioista päättämistä ja varmaan sitten jonkin verran myös ketteryyttä. Että monet asiat on semmoisia, että jonkun toisen asia muuttuu muilla kiireeksi. Ja niin kuin Pasi tuossa kertoi, niin me pyritään sitten omissa rakenteissamme vaikka budjetoinnissa huomioimaan, että olisi mahdollisuutta tällaisiin asioihin tarttua. Tuon kyseisen keisin osalta, niin siellähän on käyty myös sitten hyvää yhteistyötä näiden muiden tahojen kanssa, jossa on mietitty toteutustapoja ja siellä taitaa toteutustapa tällä hetkellä nojatakin aika paljon Pepin omiin toiminnallisuuksiin. Hyvä. Oletko Pasi ottaa sen seuraavan kysymyksen? Joo, katsotaan mitäs meillä nyt löytyy vielä kysymyksiä. Joo, täällä on kysymys niin kuin liittyen, että onko jatkossa pakko käyttää Peppi SaaSia? Ja nyt se on niin ohjausryhmän puheenjohtajan varmaan vastattava. No joo, tämä on varmaan tämmöinen työjaollisesti, niin kuuluu minulle Joo, ei ole pakko käyttää Peppi SaaSia. Peppi SaaShan on Metropolian tuottama palvelu, joka kovasti kehittyy ja etenee. Peppi-konsortiossa on monenlaisia jäsenorganisaatioita ja osa toimii myös muilla kuin opetus- ja kulttuuriministeriön hallinnonalalla ja tyypillisesti niillä muilla hallinnonalalla toimijoilla niin saattaa olla erilaisia turvallisuuteen tai varautumiseen tai muihin näkökulmiin liittyviä vaateita ja rajauksia ehkä niin kuin teknologia-arkkitehtuurin osalta ja jatkossakin Peppi-konsortion tuotteita voi ajaa omassa konesalissa tällaisena on-premise-ratkaisuna jonkun kumppanin kautta jossain toisessa konesalissa ja sitten yksi hyvä vaihtoehto on tuo Peppi SaaS-ympäristö, mutta ei ole pakko. Eli tarjoamme mahdollisuuksia ja korkeakouluisten oman strategiansa ja omien tarpeitensa mukaan voi valita niistä sen vaihtoehdon. Hyvä, tämä tuli mielestäni aivan selkeästi nyt ilmi, että mistä on kysymys. Jaha, mitäs meillä sitten vielä löytyy? Yritän zoomailla.
tuossa on yksi hyvä kysymys. Se on kyllä meille haastava, mutta kysytään kumminkin, mikä on ainakin muuttunut PEPissä, PEPPI-konsortiossa vuoteen 2030 mennessä, jos kun strategian tavoitteisiin on päästy konkreettisesti? Heitänpä ensin puheenjohtajalle tästä. Joo, puheenjohtaja ottaa tuosta mittarit taaksepäin. Me olemme yhä se markkinajohtaja. Se ei ole sinällään muuttunut, mutta muutos ei ole ollut negatiivinen, eli emme olisi enää markkinajohtaja. Aivan. Eli se varmaan se on se, mitä tavoitellaan. Me tullaan tavoittelemaan, niin kuin mainittua siitä, että nämä kustannukset pysyy hallinnassa. Kyllä. Se on niin kuin äärimmäisen tärkeä asia, että niiden korkeakoulujen talouspaineessa tällä hetkellä, niin se on sellainen työmaa, mihin me niin kuin oma kortemme niin kuin tuodaan kekoon mukaan. Me tullaan yhä tuottamaan se laajin toiminnallisuus ja erinomainen käyttäjäkokemus. Nämähän on niin kuin asioita, että se ei ole on-off, vaan jos kävelee, niin pysyy vain paikallaan, koska maailma muuttuu, niin on lujaa vauhtia, niin me pitää juosta. Aivan. Ja jos ei mitään tee, niin ne asiat ikään kuin sieltä murenee pohjaa alta, niin noissakin tavoitteissa niissä on aika paljon tekemistä. Niin mikä on muuttunut, niin me juostaan lujempaa, tehdään paremmin, ollaan tehokkaampia, ollaan vaikuttavampia. Ne on muuttunut. Mä luulen, että tämä toimintaympäristön muutos, tai se toimintaympäristön muutoksen vauhti, missä me nyt eletään, tulee osaltaan aiheuttamaan meille haasteita, johon meidän pitää pystyä reagoimaan. Tuosta yksi kysyjä esitti näitä kehittämisen tarpeita, niin mä uskon, että se tulee kiihtyvällä tahdilla, tulee näitä tarpeita, sanotaan konsortion ulkopuolelta, eikä pelkästään jäsenkorkeakoululta, vaan ehkä niin kuin ohjauksenkin tarpeesta, mihin joudutaan reagoimaan, ja meidän pitää olla parempi niiden kanssa myös tulevaisuudessa. Tosi hyviä nostoja. Itse lähden vielä niin kuin tuosta rakentaa, että katsotaan historiaan. Tämä on aina kun me katsotaan tulevaisuutta, meillä on nyt selkeät mittarit, mitä me tavoitellaan ja miten sitä mitataan, ja hyvin kuvasit, että mikä on se tulevaisuus. Ja välillä mä peilaan myös sitä, että no mikä oli 2 vuotta sitten tilanne tai 3 vuotta sitten tilanne ja missä me ollaan nyt, niin onhan meillä tapahtunut aivan ilman uutta strategiaakin konsortiossa ihan niin kuin merkittäviä steppejä, niin kuin voisi sanoa toiminnan tehokkuuden kannalta, julkaisuiden sisältöjen kannalta, ennustettavuuden kannalta. Me on tehty ihan niin kuin järkyttäviä niin kuin hyppyjä eteenpäin. Ja nyt mä oon tosi luottavainen, kun meillä on kristallinkirkas tämä strategia ja suunta, mihin me mennään, niin nämä jatkostepit on vielä mahtavampia tulevina vuosina. Eli nyt meillä on selkeämpi visio, mihin me mennään. Juuri näin. Meillä on muutama kysymys, mikä näyttäisi olevan vaativa meiltä ehkä enemmän niin kuin teemaryhmistä tai tuoteomistajilta asiantuntijuutta, niin ehkä me jätetään ne kysymykset tuonne sisäiseen strategiaseminaariin. Ja aika lailla ne kysymykset, mihin osaamiseni puolesta pystyn vastaamaan, niin niihin on vastattu. Joo, mä luulen, että kuten sanottu, tämä keskustelu jatkuu. Meillä tulee konsortion sisäisiä strategiaseminaareja, niin me päästään pureutumaan niissä sitten tarkemmin tarkkoihin toimenpiteisiin, eri, voisi sanoa, roolien toimenpiteisiin, eri steppeihin, miten me tullaan tekemään todeksi nämä tavoitteet ja nämä mittarit tulevina vuosina. Joo, sanotaan, että tämä oli sellainen niin kuin ylätason alku, ja kun päästään niin koordinaatioryhmän, ohjausryhmän, tuoteomistajien koordinaatioryhmän kanssa etenemään, niin siellä on jo olemassa aika hyvin niitä toimenpiteitä, ja totta kai prosessin myötä niin ei ole tästä vuoteen 2040 asti valmiit, vaan prosessi jatkuu. Kyllä. Ja kun tiedetään suunta, niin sitten reagoimme toimintaympäristön muutoksiin tämän valitseman suunnan mukaisesti. Juuri näin. Hei, ollaanko me käytännössä finaalissa nyt tällä erää? Kyllä me taidetaan olla. Kiitämme kaikkia osallistujia ja me palataan kyllä tämän strategian tiimoille vielä moneen kertaan. Joo, ja mä kiitoksia Pasi sinulle, kiitoksia ohjausryhmälle ja ennen kaikkea kiitoksia kaikille teille, jotka tähän prosessiin osallistunut. On ollut kovin innostavaa, erityisen mukavaa, että meitä on haastettu. Me jossain kohtaa todettiin, että nyt on aika monta kissaa nostettu pöydälle. On aika monta. Että ollaan niin kuin hyvin rehellisen suoran ja niin kuin
merkityksellisen keskustelun äärellä oltu. Ja mun mielestä on hyvä jatkaa tällä tiellä. Tämä on juuri sellaista PEPPI-konsortioyhteistyötä, mitä sen pitääkin olla. Juuri näin, avointa keskustelua. Juuri näin. Meillä on oma paikkamme tässä suomalaisen korkeakoulutuksen digitaalisessa ekosysteemissä ja tunnustamme muiden paikan siellä myös ja haluamme tehdä kaikkien kanssa yhteistyötä. Tunnistetaan myös, että on kilpailun paikkoja, mutta se yhteistyö on se tapa, millä me tässä ekosysteemissä halutaan toimia. Tämä strategia nyt meidän omalta osaltamme on se kontribuutio siitä, että miten me PEPPI-konsortiota tulemme viemään eteenpäin tässä meidän yhteisessä ekosysteemissä ja miten me siellä toimimme. Joo, me kyllä toivotaan hyvää keskustelua sidosryhmien kanssa, erilaisten tahojen kanssa, strategian tiimoilta ja strategian ohikin totta kai, että hyvää yhteistyötä, sitä me rakennamme. Yes. Hyvä. Kiitoksia teille kaikille. Kiitos. Oikein mukavaa päivän jatkoa ja mukavaa viikkoa.